Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa tutustutaan tuo MS41 säätöönotteen sytkäennakoiden osalta. Ennen kuin ruvetaan itse säätöprosessiin, niin käymme läpi pikkusen vähän tähän asiaan liittyvää teoriaa, niin ymmärretään oikeasti mitä tässä tapahtuu. Eli tässä on mulla tämmöinen netistä käytetty kuva, mitä mä käytän nyt selventämään tätä hommaa. Eli tässä kuvassa keskellä tämä viivan, tämä on TDC, eli yläkuulokohta suomeksi. Ja sitten täällä alhaalla nämä viivat käytössä tarkoittaa sylinteripainetta tuolla sylinterin sisällä. Tämä aliviiva tässä näin, niin tämä on pelkästään ilman, että kone on käytössä, ei ole käynnissä ollenkaan, ja minkälainen se paine siellä on pelkästään sitä puristussuhteesta johtuen. Eli tässä mitä suurempi puristussuhe, sitä korkeampi tämä paine tässä käyrällä olisi. Ja jos vaikka koneessa tulpa ollenkaan paikallaan, niin tämä olisi suora viiva täällä. Mutta tosiaan tämmöinen käyrästä koneesta tulee ilman, että siellä on konekäynnissä ollenkaan. Sitten täällä on tämmöinen seuraava käppyrä, missä on sytytysennakko liian myöhäisellä. Ja käytännössä sillähän polttoaineella menee hetken aikaa syttyä ja sitten laajeta siihen maksimipaineeseensa siellä moottorin sisällä. Eikä käytännössä siis se polttoaine ja ilmanseos pitää sytyttää reilusti täällä ennen TDC:tä, että tämä korkein piikki saadaan tämän kyläkuulokohan jälkeen. Tässä tosiaan tämä seuraava käyrä, niin tässä tuo sytkäennakko on liian myöhäisellä, eli se on liian lähellä tätä yläkuulokohtaa, jolloin tämä sylinteripainen piikki melko matalaksi ja kauas tätä yläkuulokohdasta. Tämmöisellä liian myöhäisellä ennakolla me hukataan tehoa lämmöksi, eli tämä kaikki mitä tämä painepiikki voisi olla tällä paljon korkeampi, niin se hukkuu lämmöksi tuonne pakokaasuun, ja sitähän me ei haluta. Silloin kun meillä on tämä sytkäennakko tarpeeksi hyvä, tarpeeksi korkea sytkäennakko, tämä sylinteripaine tämän yläkuulokohdan jälkeen on huomattavasti korkeampi ja lähempänä yläkuulokohtaa, jolloin enemmän tästä vavutusta energiasta muuttuu liikkeeksi eikä lämmöksi tuolla moottorissa. No sitten jos se aikaistetaan sytytysennakkoa vielä enemmän tästä optimista, niin saadaan tämä sylinteripaineen piikki vielä korkeammaksi täällä yläkuulokohdan jälkeen. Mutta tässä ongelmaksi tulee sitten tämä nakutus, eli se, että siellä kun se sytytetään se polttoaine imasee jo sytytulpasta ja se lähtee se painealto etenemään siellä pytyssä, niin siellä tämä bensa ja ilman seossa saattaa puristua liikaa jollakin paikoilla ja se pelkästään puristuksesta syttyy sitten muualla ja siellä sitten tulee semmosia painealtojen törmäilyjä siellä pytyssä vastakkain ja tulee tämmösiä korkeita sylinteripaineen piikkejä siellä kammiossa, mikä sitten pidemmän päälle jatkuessaan se hajottaa moottoria ja kannettiivistet paakahtelee, männät on muluisinossa ja muuta. Eli sitä me ei haluta ollenkaan siellä. Ja tosiaan tähän vaikuttaa sitten pääasiassa tuo moottorin puristussuhe, eli korkeampi puristussuhe, niin tämä piikki on automaattisesti silloin korkeampi, mutta se myös herkemmin aiheuttaa tätä hehkusytytystä. Eli sen takia puristussuhetta ei voida nostaa aivan rajattomasti ylöspäin. Mutta sitten taas toki tähän vaikuttaa myös moni muukin, kuten ilmanlämpötila, seossuhde, moottorin kierrosluku, kaikki tämmöiset. Ja sitten myös yksi iso tekijä, mikä vaikuttaa, on tuo polttoaineen oktaaniluku. Eli tuolla 95 polttoaineella voin käyttää pienempää sytkäennakkoa mitä 98 polttoaineella, koska se kestää herkemmin sitä nakutusta. Ja sitten toki tuo viinalla tuo oktaaniluku jotakin 110-115, mitä se on huomattavasti korkeampi mitä tuolla 98:llakin, jolloin se käytännössä ei nakuta juuri koskaan. Eli siellä pystytään käyttämään suurempia sytytysennakkoja mitä esimerkiksi 98:lla ja käyttää suurempia puristussuhteita. Toki siinä voi käydä sitten sillä, että tämä tarpeeksi aikaistetaan ennakkoa viinalla, niin tämä korkein sylinteripaineen piikki, niin se ei olekaan enää yläkuulokohdan jälkeen, vaan ennen sitä yläkuulokohdasta tai ennen sitä yläkuulokohtaa, jolloin se jo tiputtaa tehoa ja se taas aiheuttaa ongelmia tuohon moottorin kestävyydelle ja muuta. Eli tuolla viinalla pitää olla tarkkana, että se ei mene liian aikaiseksi, että se sitä kautta puottaa tehoa ja saattaa aiheuttaa moottoriakin. Käytännössä nyt vaparilla sitä ei kovin helposti rikki saa, mutta aheetosäkkiä siellä on ihan tuhannen nuuskana paikat, kun sulla on ennen yläkuulokohtaa se korkein painepiikki siellä. Sitten toki viinalla myös tulee sen lisäksi ongelma se tuo hehkusytytys, eli tuota nakutusta olevassa kahta tyyppiä. Sitä on detonointia, eli tämä puristuksesta syttyvä polttoaine, mitä tuo viina ei tee.
mutta viina saattaa myös syttyä tuosta hehkosytyttää, eli sillä on kuumia pisteitä siellä moottoritilassa. Viina tekee tämä itse asiassa vielä herkemmin mitä bensa, eli jos sillä on liian kuva tulppa, niin se viina saattaa syttyä sitä kuumasta tulpasta ja nakuttaa sitä kautta. Sitä kutsutaan hehkosytytykseksi eikä detonoinniksi, niin kuin normaalisti mitä bensalla tapahtuu. Mutta siitä lisää sitten joskus muulloin. Mutta sitten tosiaan tässä optimi-ennakosta. Tämä on todennäköisesti tuolla tehtävä autot on aika hyvin optimoitu semmoiselle vakiomoottorille. Eli vakiomoottori ei hirveästi välttämättä pysty tekemään, mutta riippuu sitten kuinka paljon se on turvarajaa. Eli jos se moottori on tarkoitettu käymään jollakin millä liian Venäjän 90 oktaanisella bensalla, että se pelaa sillä ongelmitta. Ja sitten ajetaan täällä jollakin 95 tai että saattaa ajaa 98. Niin totta kai niitä pystyy käyttämään kovempia ennakoita niillä paremmilla polttoaineilla, eli tämän vuoksi ihan vakiokoneellekin saattaa olla hyötyä optimoida näitä sytytysennakoita korkeimmiksi. Ja sitten toki jos ruvetaan viritämään moottoria, niin se voi vaatia pienempää sytytysennakkoa tai isompaa sytytysennakkoa, riippuu vähän miten se hengitys sitä moottorista paranee sun muuta, eli varsinkin viritetyssä moottorissa kannattaa näitä ennakoita optimoida. Sitten toki, että miten tämä tapahtuu. No normaalistihan se saattaa tapahtua dynossa, eli seurataan ihan vaan sitä moottorin antamaa tehoa ja millä ennakolla se antaa eniten tehoa milläkin kierrosalueella ja kaikkia tällaisia. Toki pitää kuunnella, ettei se nakuta. Mutta tämä MS41 tapauksessa me ei tarvita välttämättä tuota dynoa selvittämään, että mikä meillä on optimi sytkäennakko, nimittäin tämä MS41 kuuntelee myös tuota nakutusta. Ja se kertoo, että milloin se on nakuttanut. Eli näitä piikkejä, mitä täällä on, niin tuolla moottorin kylässä siellä on kaksi mikrofonia, joita tuo moottori osas kuuntelee. Ja se erilaisten algoritmien perusteella koittaa etsiä näitä nakutuksen aiheuttamia piikkejä sen signaalista. Jos se sitä honkii niitä, niin sitten se puottaa sytkäennakkoa sille kohdalle. Eli näitä nakuantureen että seuraan perusteella se tekee sitten sellainen kartan, mistä se näyttää sitten paljon se on puottanut ennokkaa milläkin kohdalla. Voidaan tätä karttaa käyttää hyödyksen säätäkseen näitä sytkäennakoita kohdalleen. Tai enääpä sitten nyt näytä, miten näitä nakukarttoja voidaan käyttää hyväksi tässä sytkäennakoiden säädössä. Eli mennään tänne loggeriin. Katsotaan täältä ensinnäkin tämä taulukot, mitä on. Jees. No niin, eli täältä pitää niin normaalitilanne näyttää, eli tämä, kaikki nämä nakukartat, nämä on täällä tyhjää nolla. Käytännössä jos on ehjä vakiokone, niin nämä pitäisi tosiaan näyttää täältä, että täällä ei ole mitään. Saattaa olla jotakin puolta astetta ja muuta sieltä täältä pikkuarilla, mutta se ei sinänsä ole vakava. Että jos täällä näkyy jotakin pientä nakutusta, niin se ei vielä tarkoita, että se on ihan järkyttävästi nakuttaa tai mitään se vielä haittaa sitä moottoria. Että on tämmöisiä. Se on niin herkällä se nakutustunniste siellä, että se kyllä nappaa kiinni ennen kuin se oikeasti mitään tuhoja ahtaa moottori. Että täällä pienet systeemit ei haittaa mitään. Näistä nyt ei kannata välittää, mulla on tämä bensakartan säätökeste, että täällä on vähän nyt bensa-adaptaatioita, mutta antaa niitä nyt olla, ne ei liity tähän asioita. Täällä on nyt nämä kartat tosiaan nollaa, eli nyt meillä on kaikki ok, tästä voi lähteä. Että jos täällä on, niin näkyy jotakin isoja alueita, täällä on monta astetta puhuttu ennakkoa ihan vakiomoottorilla, niin sitten kannattaa ruveta etsimään jotakin vikkaista moottorissa, koska jos siellä näkyy paljon nakutusta vakiomoottorilla, niin siellä on jotakin ongelmaa, siellä on jotakin rikki, tuonne saattaa olla joku maffi kulunut tai kävä ei kulje laihalla tai jotakin muuta, niin eka korjata sen moottorin, niin kun ruvetaan säätämään sitä. Tämä on nyt ok. Mennäänpä sitten tänne ROM Riderin puolelle. Näin, eli täällä on tämä perussytkäkartta tämmöiselle MS41.0 P28 moottorille. Niin. Lähdetään sillä liikkeelle, ihan vaan koko kartta maalataan tästä näin ja nostetaan vaikka yhdellä asteella ennakkoa, tallennetaan tämä näin ja sitten flässään tuonne boksille ja käydään nyt sinne ajolinkin, missä sitten kuormitetaan moottoria mahdollisimman paljon monilla eri kierroksilla ja monilla kaasuasennoilla ja vetää ihan tappiin asti ja pienemmällä kaasulla, isommalla kaasulla sellainen reilu lenkki, että saadaan niin kunnolla rasitusta moottorille ja se saa sieltä adaptoitua ja kunnolla nakutussa se mitä se teki. Elikkä siinä kun nyt on poltettu softa sisään, niin käydään pikku ajolinkki tuolla tekemässä ja katsotaan sen jälkeen mitä se näytöstää. No niin, ajelut on ajeltu ja nyt tässä on sellainen esimerkki, miten mä näytän sitä esimerkiksi tämän ajelun jälkeen, niin
Täällä on nyt ilmestynyt tänne matalalle kuormalle 1700-2000 pikkusen ennakon puutte, eli tietää, että täällä on nyt liikaa, mutta muualla on sitten periaatteessa mahdollista nostaa ennakkoa. Ja niin tämän tuloksen perusteella, niin, eli mitä siellä nyt oli kuormana, tuolta 223. Matalalla kuormilla, eli käytännössä niin kuin nytten tällä alueella oli jo liikaa ennakkoa, niin otetaan sieltä vaikka pistetäänkö tuonne puoli astetta, niin otetaan tuolta alueelta vaikka puoli astetta pois, noin. Ja sitten pikku vinkkinä, niin näitä alempia täältä, niin näitä nyt ei kannata paljon nostella, ne on aika hyvä tällainen, että niihin kannata koskia, mutta otetaan sitten vaikka tätä ylempää sitten, niin nostetaan täältä astella ylöspäin, näin. Nyt tallennetaan tämä ja käydään sitten ajamassa lenki uudestaan. Katsotaan sitten sen jälkeen, miltä nuo meidän nakutuskartat näytöstä ja tehdään sen jälkeen muutoksia lisää. Ja sitten toki nyt ennen kuin lähdetään ajamaan, niin pitää muistaa niin nollata nuo adaptaatiot, eli pistetään täällä, että reset engine control module ja painetaan tästä näin ja pistetään jees ja saadaan nuo adaptaatiot nollattua ja käydä sitä ajamassa. Toki jos sulla on nuo bensa-adaptaatiot heittää aika paljon, niin kannattaa ne antaa sinne opettaa eka ja sitten vasta ruvetaan katsoa noita nakutuskarttoja. Niin nollataan adaptaatiot ja käydään sitä ajamassa lenkki, katsotaan mitä näytöstä. Mä oon käyty lenkki ajamassa ja nyt mä näytän sitä tältä, eli tuona jäi vielä ihan pikkusen tuota, mutta antaa nyt olla, ei murehi tästä tällä hetkellä. Se heti se alemmas, eli pitää vielä tältä alemmalta, eli tuosta pitää vielä puoli astetta puottaa noin. Niin se on varmaan aika optimissa siinä. Ja sitten sitten tällä ylemmällä kuolemalla, ylemmällä kierroksella, tänne tuli jo näköjään nakutusta. Eli otetaan tämä alue täältä näin, mihin asti se nyt meni siellä. 2000, eli se kovin ylös, niin voi ottaa ennemmin tuo alue ja otetaan sieltä puoli astetta ennakkoa ja mistä muualta se oli. Sitten vähän ylempää, eli 2000-3000. Tuolta alueelta voidaan puottaa puoli astetta noin ja sitten mistä sieltä 4500 paikkeita tuolta isolla kuormalla, eli tuolta noin voidaan tuolta riviä puottaa puoli astetta näin ja sitten periaatteessa täältä voidaan muuta aluetta täältä ylhäältä nostetaan taas vaikka asteella ja sitten tuolta kanssa nostetaan asteella ja käymään taas ajamassa lenkki, katsotaan mitä se näytöstä, että koetaan saada tämän kartta mahdollisimman korkealle ilmettä tuolla nakukartossa, kun myöskään näkyy nakutusta ja sitten kun se on niin korkea, että en näkärsin nostaa tätä ennakkoa, niin sitten se on hyvä, että se käyttää niin korkeata ennakkoa, että pystytään ajamaan tällä moottorilla. Mutta siinä oli tosiaan, miten MS-liikkeessä voi säätää sytkäennakkoa. Tapoja on toki muitakin, mutta tuossa yksi. Toki tämän perussytkäkartan lisäksi on sytkäkartta tyhjäkäynnille, missä on tämä 15 asteen ennakkokohta, on se normaali tyhjäkäyntiennakko. Tyhjäkäyntiennakko ei kannata säätää nakurajalle, vaan enemmän sillä kerustella, millä ennakolla moottori kuluttaa vähiten bensaa. Tämän testatakseni olen lokannut tyhjäkäyntiä eri ennakoilla ja pesinyt tänne Excelin ylös ennakon ja suutinten pulssileveyden kullekin ennakolle. Ja näistä saadaan sitten aikaiseksi tämän näköinen käppärä. Mistä nähdään, että 16 asteen ennakolla tyhjäkäynnillä menee vähiten bensaa. Eli sitä tulen käyttämään. Toki enemmänkin ennakkoa voisi laittaa, mutta ennakkoa kannata turhaan nostaa, ellei siitä ole mitään hyötyä. Sitten toki jos kone käykin esim. Biinalla, niin nakukarttoja ei voi käyttää ennakon säätämiseen ollenkaan. Sitä varten on melkein turvauduttaa dynoon ja katsottava millä ennakolla saa parhaan tehon.
Tässä mulla on esim. Ajettuna pari tehokäyrää 2 astetta poikkeavilla ennakoilla. Tämä alempi uhuempi käyrä on itse asiassa ajettu isommalla ennakolla, eli tässä tapauksessa 5 ennakkoa on jo liikaa, jolloin teho alkaa tippumaan. Varsinkin täällä yläpäässä sen näkee parhaiten. Tässä tapauksessa voisi kokeilla 5 ennakkoa, että toimisiko se vielä paremmin. Mutta joo, tässäpä tämä oli ennakon säädä MS41. Ensi kerralla ehkä vanoksen säätöä sitten.